Ollaan tultu Hollolaan Saapurankaalle. Tehdään One Disc Challenge. Heitän tällä Axiom Disc Eclipse Envyllä. Ykkösväylä, pari 3, 86 metriä. Tämä on aika suora. Ei erityisen vaikea väylä. Lähdetään kohta heittää. Noniin, lähdetään katsomaan, miten me äijän käy. Skipille ja se pitäisi aika lähellä koria olla. Joo, siinä näkyy avaus ja siinä on kori, että eihän tää nyt muuta kuin tämmönen perus tap inni. Hyvä -1 alkuun, niin jep. Ykkösen otettiin hyvä birdie, -1. Kakkosväylä, 75 metriä, pari 3. Kori näkyy tuolla aika suoraan eessä, että tässä on kyllä puita aika ikävästi, että pitää ehkä vähän tonne oikealle saada avaus. Heitetään tässä nyt. Se on vähän pasu. No. Se on aina paarin pelut. No niin, tähän tuli meikäläisen kakkonen. Ei tässä kyllä chanssia mitenkään korille. En voi putata. Ja paari sitten tästä. Kolmas väylä, 88 metriä. Tää on yhtiin varmaan vaikeimpia väyliä. Tartuu tonne vasemmalle. Tää heittää jo aika kovaa. Vähän epäonnistunut heitto, mutta tosin keskellä siitä pääsee yrittämään. Eikä heittä oot. Toi näkyy tuolla. Tästä semmonen pikku haiseri. Vähän jää vajaaksi, kyllä siinä puttia. Saa nähdä. No nyt tähän päättyi kakkosheitto. Vaan puttia. Otan nelosväylälle. 63 metriä, ihan pillisuora. Tää on vähän klassikkoväylä. Ihan suora heitto vaan. Lähdetään toteuttaa. Vähän meni vasuriin, mutta kyllä sit varmaan pääsee puttaa birdie. Tänne päätyi avaus, ei oo kyllä mikään hyvä paikka. Tästä ehkä joku vähän alle 10 matkaa korille. Yes! Ja birdie. Viitas väylä, 73 metriä, pari 3. Tonne pitää päästä noitten kivien yli. Siellä on kori. Koria ei näy, mutta siellä se on. Se on ehkä 15 metriä sivulla korista, mutta pääsee yrittää. Ja avaus. Tästä ehkä just joku 10. Ei mikään ehkä paras avaus, mutta katsotaan miten menee. No ei. No, 3 kortti. No niin, tästä nyt pari. Hyvä 3. Vähän ikävä puttimissari, mutta takas yläkertaa. Väylä 6. Tää on ensimmäinen tämmönen kunnon kämmenväylä. En tiedä yhtään miten tää väylä onnistuu nyt, kun tää pitää heittää kämmentä. Koska mitään antsaflexeja mä osaan vääntää. Niin. No se on siellä alhaalla, 15 metriä koritusta. Tässä oli avaus. Ei tääkään nyt mikään huonoin oo, mutta olisi voinut olla vähän parempikin. Korille matkaa, ehkä joku 10 kanssa. Lähdetään yrittää. Takas. Ei ihan riittänyt, mutta hyvä paari. Tästä sitten 3. No. Vamos. 7 väylä, 88 metriä, pari 3. Kori näkyy tuolla vasemmalle, kartuu vähän. Tää on aika perus rystyheitto. Lähdetään heittää. Siitä on ehkä 25 metriä korille. Vähän huono, mutta takas yläkerta.
Tässä oli avaus. Yritän nyt tuohon korille saada. Vähän liian pitkä matka on putota, niin yritetään ehkä heittää. No, se on siinä korjalla. Nyt tähän päätyi kakkosheitto. Muuta kuin tästä vaan ja... Jep. Ehkä saan Salpakankaan helpoin väylä. 53 metriä taitaa. Pitää saada aika hiljainen heitto vaan. Silleen, vaikka on lyhyin väylä, niin ei välttämättä ehkä helpoa. Oikein ehkä taisin sanoa helpoa, mutta en tiedä, heitetään nyt vaan. Se on 20 pitkänä varmaan. Ai jäi takas yläkertaa. Joo, taas möyris ollaan. Ei saa mitään chanssia muuta kuin heittää tuolta yli. No ja se on korjalla ja 3. kortti. Jes, siitä. 3. kortti. Pikaväylä, 9 väylä. 64 metriä pari 3. Kori näkyy tuolla päällä. Ja tuo pikku ylämäki, se vaatii varmaan semmonen 70 metriä. Se on siellä aika lähellä varmaan. Takas yläkertaa. Noniin, avasin tästä, korjaan tosta. Ei oo liian turha, ei se haisee. No, 3. kortti. Tästä hyvä kortti. Siinä oli Salpakankaan 9 väylä Vantage Challenge tulos. Pistetään tohon ylös. Ei muuta kuin, jos on jotain pelaajia, ketä vois meikäläinen haastaa, niin kommentoikaa alas. Ja ei muuta kuin painakaa tykkäystä ja tilatkaa kanava. Ei muuta kuin ensi video. Se on moro!